Tanskan radikaali punavihreä puolue Enhetsliste, eli yhtenäisyyslista, piti huhtikuun viimeisenä viikonloppuna Kööpenhaminassa vuosittaisen puoluekokouksensa jännittävissä merkeissä. Kulttuurikeskukseksi muunnetussa telakkahallissa kokoontunut puolue keskusteli niin päivän politiikasta, europarlamenttia kuntavaaleista, uudesta johdosta kuin perustavanlaatuisista teoreettisista kysymyksistäkin. Silmiin pistävää erilaisia vasemmistosuuntauksia yhdistävän puolueen kokouksessa oli jäsendemokratiaan panostaminen. Puoluekokous oli ehtinyt äänestää jo 3 kertaa ennen kuin varsinaiseen agendaan edes päästiin. Äänestyksiä järjestettiin muun muassa kokouskäytännöistä ja esityslistasta. Jokaista päätöstä edelsi monipuolinen debatti puolesta ja vastaan. Varsinaisessa puoluekokouksessa 1 keskeiseksi kysymykseksi nousi, voiko puolue jatkaa keskusta-vasemmistolaisen hallituksen tukemista tilanteessa, jossa sosiaalidemokraatit ja sosialistinen kansanpuolue SFP jatkavat vaalilupaustensa vastaisesti edellisen hallituksen rajua leikkauslinjaa. 12 kansanedustajallaan Enhetslisten on eräänlaisessa vaaankieliasemassa hallituksen budjettilinjauksista päätettäessä. Tähän mennessä puolue on tukenut hallitusta siinä toivossa, että se toteuttaisi vasemmistolaista politiikkaa. Nyt toivo on monella vaihtunut epätoivoon. Hallitusvasemmisto on ryhtynyt puhumaan oikeiston kielelle, mutta me emme tule luopumaan periaatteistamme, vaikka se tarkoittaisi hallituksen kaatumista, todettiin lukuisissa puheenvuoroissa. Kansanedustaja Johannes Schmidt-Nielsen ei säästellyt sanoja demarihallituksen budjettilinjauksia arvostellessaan. Toivon, että mahdollisimman moni ryhtyy painostamaan heitä luopumaan perusteettomista yritysten verohelpotuksista. Muuten tämän hallituksen peli on lopussa. Myös tapa, jolla hallitus oli runnonut läpi koulu-uudistuksensa, raivostutti ja järkytti monia. Kun opettajat kieltäytyivät työehtojensa huonontamisesta, kuntatyönantajat julistivat alalle työsulun, jonka piiriin kuului 70 000 opettajaa. Se tarkoitti, että noin 700 000 oppilasta ei päässyt kouluun useisiin viikkoihin. Sen sijaan, että sosiaalidemokraattinen hallitus olisi puolustanut työntekijöitä, se kirjasi heikennykset lakiin. Päätös nostatti valtavan protestiliikkeen, jossa myös Enhetslisten oli voimakkaasti mukana. There was some school teachers who actually organized a support concert by some things Danish groups, music groups. That was quite nice and a lot of people attended. Lopulta puolue hyväksyi päätöksen, ettei se tule enää antamaan tukeaan hallituksen budjettiesitykselle, jos niihin sisältyy oikeistoa myötäileviä myönnytyksiä. Esimerkkinä mainittiin yhteisöveron alentaminen 22%, jota punavihreä puolue ei missään nimessä voi hyväksyä. Siinä, missä hallitusvasemman kannatus on EU:n talouskuria noudattelevan politiikan takia romahtanut, Enhetslistenin kannatus noussut dramaattisesti, muutaman vuoden takaisesta 2%, nykyisten gallupien mukaan jopa 13%. Myös jäsenmäärä on kasvanut 5 000:sta lähes 10 000:een. Kannatuksen nousu ja uudet jäsenet saivat puoluekokousedustajat keskustelemaan myös puolueen peruskysymyksistä. Monenlaisissa työryhmissä pohdittiin sosialismin, demokratian ja vallankumouksen suhdetta. Porvarimedia on pyrkinyt leimaamaan puolueen autoritääriseksi ja piikitellyt sitä vallankumouspuheista. Puoluekokous vahvisti, että Enhetslisten on porvarillisen demokratian puitteissa toimiva puolue, mutta samalla puolue, joka ei pelkää olla avoimen antikapitalistinen. Puolue ajaa vallankumouksellista muutosta ja sosialistista yhteiskuntaa. Nouseva kannatus toi lisäksi mukanaan väittelyn siitä, miten puolue osallistuu tuleviin Euroopan parlamentin vaaleihin.
Tässä debatissa ei ole kysymys siitä, mikä puolueemme poliittinen linja EU-kysymyksessä on, painotti puolueen europarlamentaarikko Sören Söndergaard. Enhetslisten on ehdottoman euro- ja EU-vastainen puolue. Se ajaa avoimesti Tanskan irtautumista unionista, jota se pitää epädemokraattisena ja pääoman etuja ajavana liittovaltioprojektina. Kokouksessa väiteltiinkin siitä, osallistuuko puolue tuleviin eurovaaleihin edelleen osana laajapohjaista EU-vastaista kansanliikettä vai kokoaako se oman vaalilistansa. Kansanliikkeellä on Tanskassa pitkät perinteet, mutta omalla listalla olisi mahdollista tiivistää eurooppalaisen vasemmiston kamppailua. Toisaalta riskinä on, että kansanliike kuihtuisi ja sen äänet valuisivat oikealla. Minusta on kurjaa, jos nyt teurastamme tällä päätöksellä EU-vastaisen kansanliikkeen parlamentarismin vuoksi. Me tiedämme, ettei vallankumousta tehdä parlamentin kautta, vaan kansanliikkeiden tuella, eräässä puheenvuorossa muistutettiin. Vilkkaan debatin jälkeen kokousväen selkeä enemmistö asettui sille kannalle, ettei Enhetslistenin tule eristäytyä kansanliikkeestä, vaan jatkaa sen osana seuraavissakin eurovaaleissa. Päätös sai osakseen raikuvat aplodit. Eurovaalien lisäksi puolue esitteli kunnallisvaaliehdokkaitaan. Tällä hetkellä Enhetslistenillä on vain muutama 10 kunnanvaltuutettua, ja sen kannatus on keskittynyt suuriin kaupunkeihin, erityisesti Kööpenhaminaan. Laajentunut kannatus kuitenkin tarkoittaa, että tulevissa vaaleissa puolue tavoittelee paikkoja jopa 76 kunnassa. Kun Suomessa puhutaan kuntaliitoksista sekä sosiaali- ja terveyspalveluiden keskittämisestä, Tanskassa vasemmistolaiset kunnallisvaaliehdokkaat haluavat lisätä kuntien itsemääräämisoikeutta. Lisäksi ehdotettiin paikallisrahakokeiluja, aikapankkeja ja kuntien kehittämistä vähähiilipäästöiseksi. Kokouksen lopuksi valittiin uusi puoluejohto. Kansainvälisiä vieraita oli kokouksessa peräti 40. Seuraajia oli kutsuttu eri veljespuolueista aina Pohjoismaista Australiaan, Venezuelaan, Palestiinaan ja Svatsimaahan saakka. Suomen edustajina olivat Suomen kommunistisen puolueen Sippo Kähmi ja Vasemmistoliiton Jussi Saramo.